lähtee viivalle kokeilemaan. Ja viimeinen minuutti käynnistyy nyt. Nyt te olet loppukirin. Ja kovat kannustukset sieltä katsomusta. Nyt ei ole enää paljon jäljellä. Ja 30 sekuntia aikaa vielä miehillä nostaa. Viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi. Ja miesten tulokset. Jani lavalla 1, 250-12. Olli lavalla 2, 290-14. Marko lavalla 3, 230-17. Ja Henrik lavalla 4, 333. Ihan loistavaa. Suomen mestari. Se oli